Niin, tervepä terve. No niin, täällä GTA Onlineissa jälleen. Nyt ollaan menossa ampumatestille. Tämä on oikeastaan pikku ampumisjuttuja. Tässä aattelin. Pikku ampumisjuttuja. Menen tähän näin. Otetaan ase. Missäköhän niitä tuossa? Kuolkaa! Jihii! Paskiainen. Sinne mene. Ai. Auto ammutaan. Vaihtaa ase. Sinne mene. Missähän niitä on? Niitä on jossain hevon kuusessa. Terve! Missä te olette? Kertokaa minullekin. Kertokaa missä olette. Ammun teidän heti sitten. Meinaat sä tappaa mut? Enpä usko, että onnistut siinä. Missähän se on? En mä kuole. Meinaat sä tappaa mut? En tuo näitä ite saavas turpaas. Taasko niitä juoksee hirviä? No, tietenkin. Kuolkaa! Idiot fucker. Vimppavoja. Hemmetti mulle granaatteja, mä voin tappaa sitä. Sitten me lähtään kunnolla tappaa. Pirse! Voi että, miten mä voin kuolla? Eikä... Ei se jatkuu, jes. Enää sä tulla nyt tappaamaan. Näköjään. Sinne meni. Kunnon tarkka silmä. Ja sepä oli siinä. Kaikille hei hei.